Meillä olisi tässä pelitauko. Katsotaanpa mitä tuolta kaapista löytyy. GTA liittyy. Tämmöstä Nitro Speedia, Undergroundia, ei semmoista paskaa jaksaa. Ratchet & 3 ihan persettä. Batman The Video Game. Joo, tämähän saa Xboxille niin paljon parempi. No, sieltä on niitä perseestä. NHL 11. No se saattaa olla aika hyvä, mutta ei kumminkaan. Tämmönen paska, joka on lämmetty 100 kertaa läpi. NHL 2004. 12kin tulee ihan kohta, niin ei sitä kannata. Tai se on tullut. Tämmönen nyrkkeilymulkkupaska, ei ole realistinen persettä. Agent Hugo. Tämmöstä settiä ei ole hyvä. Onko siellä vielä enempikin? On ihan vitusti. Hugo Gandrop ihan persettä. Take hat in T-hat. Ihan persettä. Alo. Sitten Tipi. Siellä SSX. No joo. Onko muuta paskaa? En mä tiedä. Mitä on? Ei taida olla. Ei. No niin hyvä. Mikä tällaista paskaa meillä on täällä?